Hyvää keskiviikkoiltaa kaikille. Joo, mä tosiaan tuossa ihan äsken kävin tuossa kaupassa S-Marketti pajuluomassa, niin sieltä tuli tällä kertaa ihan kaksi pussillista, niin katsotaan mitä täällä on. Tämmöstä maitoa, luomumaitoa löytyi laputettuna. Tämmönen vähän isompi purkillinen. Sitten lasagnettiä. Ajattelin pitkästä aikaa tehdä sitä ja katsella Murdochin murhamysteereitä sitten herkutellen sen kanssa. Siihen vie tota juustoraastetta, oikein herkullista mozzarellaa. Se on kaikista parasta juustoa kyllä. Sitten sikanauta, jauhelihaa. Monivitamiinipureita. Tämmönen vähän isompi paketillinen siinä on. Ja sitten on biojätekasseja. 20 litraa ja luomuvoita. Nyt on oikein niin luomua tää voikin tässä. Sitten tässä on huomiseksi ruuaksi perunaa ja saa jo juoda tänään näitä herkullisia ekstran kola virvoitusjuomia. 1, 2, 3 pullollista näitä on. No joo, mä pidän tän nyt tällainen lyhkäsenä ja ytimekkäänä, niin oikein hyvää pikkulauantai-iltaa sinne kaikille ja palataan tässä ihan lähipäivinä taas ja heittäkää yläpeukkua ja tilakkaa kanava, jos nyt haluatte. Heippa!